Hei, olen Nuotilan Risto ja olen nyt yhteisötilakamarilla ja opetan teille, miten uusi avainboksi toimii. Avataan kansi noin ylhäältä ja sitten otetaan se koodi. Tässä on testikoodina 1, 2, 3, 4. Noin. Ja sitten se vapauttaa se koodi. Oikea koodi vapauttaa täältä tämän salvan, jolloin saadaan kansi auki. Noin. Ja siellä avain onkin pidikkeessään. Ja sitten avataan ovi sillä avaimella. Ja sen avauksen jälkeen muistetaan saman tien palauttaa se avain sinne. Noin. Pidikkeeseen. Se on siellä. No niin, sitten suljetaan se kansi, mutta tää ei mene vielä kiinni, niin kuin nähdään. Pitää käyttää uudelleen sitä samaa koodia. 1, 2, 3, 4. Noin. Se vapautti taas salvan, jolloin se meni kiinni. Varmistetaan, että se on kiinni ja kansi kiinni. Noin. Se on siinä. Varmista aina, että sinulla on käytössä oikea koodi. Kiitos.